Tervehdys, rakkaat kollegat ja ystävät. Tällä kävi tuolla ihanassa laivoyhtiössä kreisillä, mutta ei voi mitään. Jos näette sen, saa liikkua. Ilmoittakaa viranomaiselle. On se sukkea, kun tuun kartta toista hyttiä ja vierää. Tabletti, tuonne. Se oli tärkeitä juttuja. On se surullista. Sinä varasyhteet kiinni. Tulee aikamoinen rangaistus ja porttikielto laivoyhtiö, toivottavasti. Laivoyhtiö Kreisi on hieno henkilökunta ja kaikki, ja hienoja bändejä. Taivaanisa tietää ja näkee kaiken ja enkelit. Kuka varastaa, kuka rikkoo sääntöjä, vai mitä. Muutaman kipale tähän. Talven taika odottaa aikaa jokaisella. Minä olen muistanut sinua silloin. Oot rakkauden tuo ystävä kultainen. Minä olen muistanut sinua lämmin sydämen kielin. On rakkautta tuo lämpöinen rakkaus. Minä olen muistanut sinua ystävä lämpöinen taikaporttien. Minä olen muistanut sinua aina lämpöisellä. On ystävä meillä jokaisella lämpörakkauden. On lämmin sydän lämpöinen kuin rakkaus. On sävel taika tuo lämpörakkauden perhoseen. Minä olen muistanut sinua ystävä rakkaudella. Tonttu Torvinen on salainen, joulupukin alainen. Se muistiin merkitsee, kuka kietit, lapset ja aikuiset saavat lämpöisiä paketteja. Tonttu Torvinen on salainen, salainen, joulupukin alainen. Hän muistii merkitsee, kuka kiltit lapset on. Lämpöinen tuo rakkauden aikuinenkin on. Joulupukki tuolla korvatunturilla miettii mielessään. Kuka on rakkauden lapsi tai aikuinen? On kultainen tuo lämpö taikaporttien. Petteri tuo miettii myöskin. On lämpöinen tuo Petteri poromme. Hän miettii tuolla tallissaan, lapset on kultaisiin. Pian alkaa taas tuo rekiretki. Lämpö rakkauden, on lämpöinen tuo rakkauden rekiretki. Lähtee Petteri ja hevosetkin nuo, he lähtee kohti lasten luo. Kuka on ollut kultainen ja aikuinen? On lämpö tuo rakkauden, kuka lahjoja saa, kuka lahjoja saa. Porsaita äidin, oomme kaikki, oomme kaikki, oomme kaikki. Porsaita äidin, oomme kaikki, kaikki. Sinä ja minä, sinä ja minä. Porsaita äidin, oomme kaikki. Oomme kaikki, oomme kaikki, porsaita äidin, oomme kaikki, kaikki. Sinä ja minä, sinä ja minä. Enkeli taivaan lausui näin, miks hämmästytte säikähti. Mä suuren ilon ilmoitan, maa kansoilleen tulevan. On Herramme Kristus teille nyt, on tänään tänne syntynyt. Lämpöisee tuo Betlehemi, rakkauden tuo hellyyden.
Enkeli taivaalla lausui näin, miksi hämmästyitte hämmästäin. Mä suuren ilon ilmoitan maan kansoille nyt tulevaan. Kodinkynttilät lämpöisin liekein, on lämmin kodillis, on lämpö, rakkaus on lämpöinen. Kodin kynttilät lämpöisin liekein, on lämmin kodillis, on rakkautta tuo lämpö taikaporttien. Kodin kynttilät valaisee, kodin kynttilät lämpöisin liekein, kodin lämpö tunnelmaa, on lämmin kodillis. Rakkauden. Oi maamme Suomi, synny maa, soi sana kultainen. Ei laaksoa, ei kultaakaan, ei vettä rakkaampaa. Kuin kotimaa tää pohjoinen, maan kallis isien. Kiitos sotien veteraanit ja lotat, teillä lämmin sydän isänmaa. Rakkaus on ton lasten lapsien, käy laulun rakkauden. Kaksi varista istui aidalla, silivatti seilaa, yksi lensi pois. Toinen varis vain istui aidalla, silivatti seilaa, kaikki oli hauskaa niin. On hetki ystävien, on hetki rakkauden, on hetki yksinäisen pienen ihmisen. Kun ilta sulkee varjo yle maan, kun lamput asfaltilla kiiltää, kai sydässä unelma on vain tuo ystävyys. On hetki ystävien, on hetki rakkaitten, on hetki yksinäisen pienen ihmisen, kun ilta sulkee varjo yle maan. Kun lamput asfaltilla kiiltää, kai sydänsä unelma on vain toistävyys. Syömästä onnittaa kaikille päiväsankareja ja onnea jokaiselle hääpäivä tai joku vastaava merkkipäivä tai poimia tähän arkeen. Elämä on julmaa välissä. Toiset osaa olla kilttejä, toiset tekee pahuksia. En ymmärrä. Aattoilta pitkä jo on. Lämmin on toi joulupukin rakkaus on. Hän tulee lasten luo rakkauden. Tuo ihania lahjakäröjä on tuo joulupukin kultainen. Rekiretki taikarakkauden. Hän hiljaa miettii korvatunturin. Hän tuo lahjoja. Ihania kultaisia on lahjakääröt, pakattu kultaikääröihin. Lapset odottaa kultaisin sydämiin. On toi aattoilta on, tuo rakkauden juhla on. Lasten ja meidän kaikkien rakkaus on. Siellä kuusi on niin kultainen, kodin lämpö
taikarakkauden. Tuo joulupukki on, on mielissä korvatunturilla. Vuoden kanssa ne laittaa eläimet ja tontut. Lahjat tontut pakkaa lahjat kääröihin. On reikiretki alkanut korvatunturilla. Joulupukki matkaa jo käy. Ei itkeä saa, ei meluta saa. Niillä on jokainen saa kultaisen käärön. Tietää korvatunturi väki. Tietää korvatunturi väki. Kultaisia vointeja tähän. Sydämeni kiitos lapsille ja jokaiselle. On sävä tuo rakkauden. Pidetään omista tavaroista hyvä huolta. On se julma tämä maailmanmeno. Toiset varastaa, toiset tekee pahuutta. Elämä jatkuu. Mutta rakkaus on tärkeä. Rakkaus on kaltainen sana. Kultaisia vointeja jokaisen tämä arke. Isämaa toverit ja ystävä toverit. Rakkautta kynttilän liekissä. Laamia. Turvallista vuoden taikaa. Heippa.